alusta liikenteeseen ton Strength-albumin suhteen, että mistä idea tällä albumilla syntyi ja miten se sun mielestä sitten ehkä vertautuu näihin aikaisempiin julkaisuihin, vaikka esimerkiksi Nembutaaliin? No siis toi Strengthin niin kuin, tavallaan alkuaskeleet on otettu jo niin varhaisessa vaiheessa, että 2002 oli niin kuin, se oli tavallaan EP, mutta se oli jo siis yli 20 vuotta sitten työn alla. Ja silloin siinä oli Feel the Strength-biisi ja sitten siinä oli näitä marssibiisejä ja sitten jotain vielä. Et siinä ei ollut, niinku, että se mitä tässä sitten tuli tuommoinen yli 20 biisiä, niin sitä ei tietenkään ollut. Mutta se lähti silloin siitä, että mulla oli mielenkiinto ollut jo paljon aikaisemminkin tällaiseen niinku laiba non tällaiseen osastoon. Ja sitten se niinku lisääntyi jotenkin niihin aikoihin ja... Ja sit mä aloin niinku sitä siinä rakentelin, mutta eihän se siitä sit edistynyt yhtään mihinkään, koska mun piti tehdä niin paljon noita reverbisareja sun muita. Niin. Ja sitten itse asiassa ekalla Opium-levyllä hän on jo Feel the Strength, joka on semmoinen fragmentti siinä, että se ei ole niinku täysmuotoinen. Mutta se ei silloin onnistunut, ja sitten mä ajattelin, että mä palautan sen siihen, mihin se kuuluu, eli tähän strength-kokonaisuuteen ja jotain tällaista. Millainen kokemus, tai miten sä itse koet sen, että kypsyttelet jotain niin kuin ideaa tai kokonaisuutta noin pitkään ajan? Se on itse asiassa ollut aika raskasta, että mulla on ollut noita levykokonaisuuksia niin paljon työn alla, ja niin kauan, että on niin kuin 20 vuoden aikajänteellä. Ja se, että miksi ne on ollut niin kauan, on johtunut siitä, että mä oon tehnyt muita produktioita sit siinä samalla, ja ne on vienyt suurimman osan siitä ajasta. Niin välillä se on ollut kyllä tosi raskastakin, että mä oon pelännyt, että mä alan unohtaa jotain. Mutta nyt niin kuin pikkuhiljaa nyt ollaan saatu tämä homma toimimaan sillä tavalla, että tästä se nyt... Niin kuin toivottavasti paljon nopeammalla aikajänteellä sitten etenee. Mutta on se, siinä on hyvät puolensa ja huonot puolensa. Et hyvä puoli on se, että kun on pitkä se aika, millä sitä on sitten niin kuin säveltänyt ja sovittanut ja esituottanut, niin totta kai se niin kuin antaa semmoisia mahdollisuuksia, mitä ei ole sellaisilla bändeillä, jotka tekee sen ekan levyn ja sitten toka levy niistä jämistä ja sitten kolmas levy. Niin mulla on ollut koko ajan, niin kuin, myös muissakin bändeissä, Reverb Bizarressakin oli ennen, kun eka demo ilmestyi, niin oli jo niin kuin, tiesin, että on tämmöinen kokonaisuus kuin Crush the Insects. Eli se, niin kuin, se on ollut vähän niin kuin koko ajan, mutta Opimussa se on viety vielä pidemmälle, että sitä materiaalia on niin paljon. No joo, miten sä ehkä kuvailisit sitten Strengthin kirjoitusprosessiin niin noin pitkällä ajalla? Ei sitä oikein pysty kuvailemaan, koska se, niin kuin se levyn kansi, levyn nimi ja tietyt biisit oli olemassa silloin 2002. Bändi oli silloin toinen, mä en nyt edes palaa siihen, mutta... Ja sitten niin kuin pikkuhiljaa siihen tuli jotain muuta, ja sitten kun oltiin saatu sitten noita opimarratseja tehtyä, Nembutal tehtyä, niin sitten mä tiesin, että nyt on tämän aika. Niin ja sitä matskua tuli koko ajan lisää vuosien varrelle, että mulla yleensäkin noihin niin kuin levykokonaisuuksiin, vaikka ne on niin kuin tietyllä tasolla olemassa, niin niihin tulee lisäyksiä koko ajan. Tuohon nyt tuli sitten enemmän lisäyksiä kuin mihinkään muuhun, mutta ne niin kuin kaikki tavallaan ruokki, että se materiaali, mikä oli olemassa, niin se ruokki taas niin kuin lisää siihen, että se kirjoitusprosessi, mulla nyt yleensäkin niin kuin levyjen säveltäminen ja sanottaminen, niin se on sellaista niin kuin jonkinlaista automaatioa, että mä en niin kuin aktiivisesti päätä, että keskiviikkona istun alas kirjoittamaan tätä, vaan se syntyy sellaisista niin kuin tavallaan välähdyksistä, ja sitten mä kirjoitan, mulla on ollut aina semmoinen tapa, että
kaikki pikkusia muistilappuja, mä oon jossain käyn kaupassa ja sitten joku vittu lottokuponkin mä kirjoitan sinne. Ja, et se, tota, se on niinku sellaista, se kirjoittaminen on niinku osa tavallaan hengittämistä ja elämistä. Et se ei, mulla se ei ole sellaista, että kun Veksi Salmi pystyy istumaan, tai nyt vissiin enää istu, kun on vissiin haudas, mutta pystyy niinku, tai pystyi kirjoittamaan, niinku, tai joku Juhavat Vainio, että kirjoita pornolauluja yksi albumille, niin hän pystyy niinku tekemään sen. No tietty näin, että on vähän kovempia ukkoja muutenkin, mutta se, että se oma tekeminen niinku perustuu aina semmoiseen melkein niinku sellaiseen, että joku juttu läpäisee vaan mut, että se tulee tuolta jostain ja läpäisee. Ja sit mä, mun niinku se aktiivinen työskentely on enemmän sitä tuotannollista ja niinku sovittamistyötä, että siinä niinku käytetään ihan ajatusmaailmaa, että se biisin kirjoittamisessa ei ole tavallaan ajatusmaailmaa sen takia, että se tuntuu, että se tulee jostain. En tiedä, mistä se tulee. Ennen mä saatoin sanoa, että se tulee jostain henkien maailmasta, mutta enää mä viittis sano sitä, kun kaikki tulee sanoa, että todistaa, että se on olemassa. Niin mä en ole tiedä ihan samaa, että tulkoon ihan mistä vaan, mutta ei se niin kuin tavallaan mun sellaista niin kuin omaa ajatuksellista työtä kovin paljon. Joo, no jos puhutaan sitten siitä tuotanto- ja äänityspuolesta ehkä, että miten tämä puoli siitä albumin teosta meni, jos vertaa siihen niin kuin pitkään kirjoitusaikaa? No, tällä kertaa se meni sillä tavalla vähän eri tavalla, että yleensäkin kaikissa produktioissa, missä mä oon ollut mukana, niin kun studioon mennään, niin tiedetään jo, mitkä biisit siihen tulee ja millaisia ne on ja miten ne toimii. Niin kuin studiossa ei tapahdu enää oikeastaan muuta kuin se äänittämistyö ja tietenkin soittaminen ja laulaminen ja se eläytyminen sitten siihen, mutta tässä nyt kieltämättä kävi niin, että meillä oli niin kuin se runko, mikä tehtiin, mutta sitten se alkoi se runko, tai se runkomateriaali alkoi itsessään tavallaan innoittaa tiettyihin juttuihin, mitkä tuli niin kuin lisäksi. Ja sitten sikään Opiumin levyys on käynyt muutenkin niin, että ne on, vaikka ne ei ole niin kuin suoraan kerronnallisia, niin niissä on tiettyä päiväkirjan omaisuutta, että asioita, mitä tapahtuu oikeassa elämässä, niin ne niin kuin päätyy sinne tavalla tai toisella. Että voi olla joku laini jossain biisistä tai sitten joku sävellyksen osa tai sitten joku graafinen elementti. Niin tässä tässä niin kuin tapahtuu tätä päiväkirjan omasta lisääntymistä siihen materiaaliin, mutta myöskin sitä, että se jo olemassa oleva sävelletty ja äänitetty materiaali synnytti niin kuin uutta sillä tavalla, että vaan niin kuin niitä ajatuksia tuli ja sitten vaan äänitettiin niitä. Tämä on ehkä ensimmäinen levy, minkä mä oon tehnyt, missä se itse studioprosessi synnyttää kokonaan uusia trackeja. Ja sen takia tässä onkin yli 20 biisiä. Että olisi tietenkin voinut ajatella niin, että järkevää olisi jättää jotain pois. Ja kyllä mä ehkä jossain vaiheessa sitä mietin, mutta sitten mä päätin, että tämä on nyt näin ja tämä kuuluu olla näin. Et varmaan jotkut ihmiset, jos yrittää kuunnella sitä läpi, niin niillä tulee sellaiset, että minkä helvetin takia tämä biisi on täällä. Se on osa sitä, se kuuluu sinne. Mä luin, että tämä albumi on viha-rakkauskirja Euroopalle, niin miten tämä teema sun mielestä heijastuu tuohon albumin musiikkiin ja sanotuksiin? Siinä on niin kun, musiikillisesti, se on enemmän niin kun, tällä kertaa musiikillinen juttu. Siinä on nimittäin rakenteellisesti niin, että kaikkien biisien rytmi on tämmöistä, niin kuin, se perustuu niin kuin suoraan. Että siinä ei ole niin kuin, vaan siinä on kaikki biisit perustuu tähän. Teknobiisi suoraan, marssimusiikin rytmi on suora. Monet ajattelisivat, että ne hardcore-biisit, että eihän ne ole suori. No on nekin niin kuin, siinä on aina se suora tavallaan teollinen. Ja myöskin sitten se, että siis teollinen, mutta myöskin se, että jos ajatellaan eurooppalaisen
taidemusiikin, klassisen musiikin rakenteita ja historiaa, niin sielläkin on se sama. Että se niin kuin, siitä puuttuu tavallaan tällaisen niin kuin amerikkalaisen tietyn perinteen elementit kokonaan. Että se on niin kuin suorasti jaollista musiikkia. Ja sitten lyyrisesti siinä on tietenkin Rape of Europe, se on vanha juttu, mikä mulla on ollut pitkään niin kuin hautumassa. Ja sitten siinä on näitä tota, niin mä en tavallaan halua avata liikaa tiettyä juttuja, mutta siellä on niin kuin tämmöisiä juttuja, esimerkiksi se, että jos sulla on biisi, minkä nimi on niin kuin WWII, niin ihmisillä tulee joku mielikuva, aha, toinen maailmansota, niin siinä biisissä ei lauleta mitään muuta kuin World War II. Mä halusin niin kuin testata tällaisia, että tavallaan, että sä katot sitä biisilistaa, niin sul herää joku ehkä hieman epämiellyttävä niin kuin tavallaan tämmöinen mielikuva, ja sitten biisit kertoo oikeastaan muusta. Että se semmoinen niin kuin eurooppalaisuus on siinä niin kuin tavallaan osittain niin kuin todellisena ja osittain vähän niin kuin parodian kohteena tai tämmöinen niin kuin eurooppalaisuuteen liitettäviä tällaisia niin kuin tai niin kuin sanotaan ennemminkin näin, että bändejä, jotka käyttää eurooppalaisuutta, niin kuin voisi olla vaikka Von Trondstahl ja Der Bluthars ja niin poispäin, niin sitten se heidän, niin kuin miten he käsittelee sitä, niin tämä meidän levy tavallaan maskeerattu näyttää siltä, että se olisi samaa, ja sitten siellä onkin tällaisia, että jos biisissä lauleta kuin World War II, niin mistä se loppujen lopuksi kertoo? En mä tiedä, avaako tämä nyt yhtään tätä asiaa. Mitä sulle tarkoittaa niin kun sit toi tasapaino huumori ja vakavuuden välillä? Se on ollut niin kun, se on jotain, mikä on ollut niin kauan kuin mä muistan, niin mun niin kuin perheessä tai siinä jossain meillä ei ollut oikeastaan hirveästi tekemistä tai niin kuin kauhean paljon ei ollut tekemistä laajemman minkään porukan kanssa, mutta tota, se oli niin kuin tavallaan se huumori on auttanut selviytyä sellaisista tilanteista, missä niin kuin psyykkisesti ehkä muuten ei olisi selviytynyt. Et mun isän sairaus ja hänen niin kuin siihen liittyvät todella kovat jutut, mitä mä näin lapsena, ja et siinä kaikessa oli niinku semmoista huumoria, joka oli niinku semmoista kipeää huumoria, niin mulle se niihin ne asiat on niinku vakavia, ja niissä oli aina se huumori, vivahde, niin periaatteessa se on niinku sellaista, että mulla oli semmoinen bändi kuin The Puritan, niin siitä mä otin kaiken huumoria, kaiken valon ja kaiken ilon ja kaiken tällaisen pois. Ja se toimi hyvin, ja sitten ihmiset tykkäs siitä. Mutta mä tajusin, että mä haluan jatkossa tehdä niin, että mä tuon koko sen elämän niin kuin vivahdekirjon mukaan. Ja silloin se huumori on osa sitä, ja mulle se on ollut niin kuin hyvin luontainen osa-alue. Mä tiedän sen, että on paljon ihmisiä, jotka jos haluaa vaikka kuulla tämmöistä niin kuin synkeämpää musiikkiin, niin ne on niin kuin toivois, että siinä on niin kuin vaan se synkkä ominaisuus, ja sit siinä ei ole niin kuin muita elementtejä, mutta tota, mulle se olisi vähän niin kuin sellaista itsepetosta, että en mä pysty niin kuin, en halua niin kuin, tulee mieleen taipoon negatiiveen, joka mä en ole mikään niin kuin hurja fani tai varsin niin kuin Peter Steele fani tai tällainen, mutta tota, nuorena silloin joskus, milloin se on tullut 92 Laadikissas, niin ostin sen ja tota, tajus, se ei niin kuin niinkään vaikuttanut mun omaan tekemiseen tai ajatteluun, mutta se niin kuin antoi mulle, se näytti, että on mahdollista tehdä tällaista, missä on niin kuin tietty synkkyys, ja sitten se saattaa olla ihan jotain muuta. Ja se niin kuin tavallaan sillä tavalla on vaikuttanut varmaan minunkin, että niin kuin ymmärrys siitä, että sun ei tarvi niin kuin peittää tiettyä puolia ollaksesi jotain muuta tai niin kuin, mutta kyllä tässä niin kuin tällä strengthissä nyt on enemmän tosiaan tämä tämmöinen sarkasmi tai tällainen läsnä kuin vaikka, no ainakin enemmän kuin Nembutalissa.
jossa sitä oikeastaan ollut, että Nembutal oli kyllä niin hyvin semmoinen niin pimeä ja väkivaltainen, että kyllä tässä niin kuin on eri, mutta tämä on taas vaan yksi albumi, että sitten taas tästä eteenpäin, niin siellä tulee kaikenlaista. Pystyisin nyt kertomaan sulle, että mitä seuraavan 10 vuoden aikana tapahtuu, mutta en aio sitä kyllä tehdä. Kaiken siis en siksi, että se niin kuin pilaisi kaikki nämä yllätysmomentit sitten. Puhutaan vielä tuosta sarkasmista, niin mistä sitten kaikki tällaiset niin kuin shampoo-pullot ja ufosarjat, niin mistä kaikki tällaiset jutut sitten tulee? Ne tulee siitä, että ne ihan aidosti on, siis ne tulee niin kuin rehellisyydestä. Siis Feel the Strength -slogan on aikana otettu shampoo-pullosta. Oli L'Orealin shampoo ja mä olin suihkussa, siis joskus yli 20 vuotta sitten, tai pitkälti yli 20 vuotta sitten, ja silloinkin Feel the Strength. Mä kirjoitin sen ylös, tiesin, mulla alkoi melkein se musa soida jo silloin. UFO-sarjat, no tässä on taas tämä, että tuossa niinku tuolla levyllä, niin kuin mä sanoin, että jos katsoo sen biisilistan, niinku, jos katsoo ne biisien nimet, niin ne luo niinku oman todellisuutensa, jotka on aika siitä voi saada niin kuin semmoisen vivahteen, että tämän levyn sisältö on ihan uudella tavalla epämiellyttävää, joku It Never Happened. No se voi ajatella monella tavalla, mutta sitä lausetta on käytetty tietyissä merkityksissä, niin Alien Harvest, niin sen voi ajatella ainakin kahdella eri tavalla. Ja sitten se, että biisin lyriikat on suoraan tämän Alien Hunters TV-sarjan jaksosta Alien Harvest, ja siinä on vaan lueteltu ne paikkakunnat, mitkä siinä sarjassa käydään läpi. Eli siitä, tuo levy on niinku täynnä semmoisia, että se mitä sen nimi kertoo tai joku, miltä se niinku vaikuttaa alkuun, niin sitten se todellisuus onkin joku toinen. Joka on, senhän takia tuossa levyssä on tarra, missä on jotain tästä postmodernismista, koska silloin kun 80-luvulla kun oli kova tämmöinen postmodernismi, sehän niin kuin leikitteli tällaisilla niin kuin rinnastus- ja vaikutussuhteilla aika paljon. Ja sitten siitä tuli vähän niin kuin mauton tietyssä vaiheessa, että sitä kai kukaan ei halunnut edustaa sitä, niin sitten mä ajattelin, että no, mennään siihen, koska se on mun niin kuin lapsuuden ja nuoruuden niin kuin lähtökohta. Että se varmaan semmoinen ironia ja sarkasmi, mikä voi olla vähän ärsyttävääkin, niin se niin kuin juontaa siitä, että se maailman, niin, miten niin kuin taiteessa jossain teksteissä ja tollaisissa käsiteltiin maailmaa, niin siinä oli aina tämmöinen kulma. Että se ei, niin kuin, mikään ei ollut suoraan tällaista tunteellista, vaan aina oli joku kulma. Sen näkee esimerkiksi Buzz Osborne tai Mike Pattonin teksteissä, niin niillähän on vähän niin kuin sama. Että mä en ole tavallaan heitä matkinut, mutta mä oon niin kuin, he on tietty vanhempi kuin minä, mutta mä oon niin kuin elänyt nuorena sen saman paikan, missä he on ollut silloin jo tietty oman aikansakin. Että. Jos mennään tuohon musiikkia puhuttiin tasapainosta, niin sä itsekin mainitsit niin kuin Tekno ja HC ja näin, niin miten siihen musiikkiin sitten, miten sä näet sen balanssin näiden erilaisten tyylien kesken? Niin, tuosta on nyt, mitä mä oon lukenut, muutama arvio on tullut, niin ne on ollut kyllä niin kuin erittäin negatiivisia, niin niissä on niin kuin tuotu esiin se, mikä on kyllä tuotu meidän aikaisemmillakin levyillä esiin, se, että on niin kuin niin paljon erilaisia tyylejä ja tyylilajeja, että ne ei niin kuin natsaa yhtä ja jos on punaista lankaa, mutta kun sitten taas mä itse ajattelen niitä biisejä niin kuin siitä sävellystyön kautta, että millaisia melodioita, millaisia niin kuin rytmiratkaisuja niissä on, niin niissä on kyllä itse asiassa kaikissa ihan samoja. Että se on, niissä on niin kuin se mun tapa säveltää, mutta se, että ne on niin kuin eri tyylilajeja, niin sitten ihmiset jotenkin tosi hanakasti niin kuin tavallaan tarttuu nykyään niin kuin tyylilaje, että toi ei sovi tähän, kun toi on tollaista. Että miksi nämä on niin kuin peräkkäin tällaisia, kun nämä on ihan erilaisia. Ja mulle se sitten taas on vähän vieras ajatus, koska mä oon
ihan sieltä pikkupojasta asti niin kuin tykännyt jostain Led Zeppelinin Houses of Holyista, jossa on niin kuin ihan mitä vaan, ja sitä joku Faith No Moren alkupään levyt, missä saattoi olla ihan mitä vaan. Että se niin kuin, mulle niin kuin toi sävellystyöprosessi on aina ihan sama, että vaikka se olisi niin kuin nyt sitten joku noise biisi tai joku tosi niin kuin normaalin kuulonen biisi, niin se työprosessi on ihan sama. Ei siinä ole niin kuin, mulle ne ei tavallaan ole kauhean erilaisia tai kauhean, niin kuin, ne on mulle kaikki niin kuin sitä samaa elämisen niin kuin tapaa tai maailman ymmärtämisen tapaa, että ei siinä ole. Mutta toisaalta ymmärrän kyllä sen, että kuulijat sitten kokee, että tämä on tämmöinen hajanainen jotenkin ja räjähtänyt niin kuin eri suuntiin, mutta mun on niin kuin vaikea nähdä sitä, että ehkä se mun niin kuin siinä omassa ajattelussa on sitten semmoista niin kuin sirpalemaista rakennetta, että mulla ei ole sitten ehkä se oma ajatusmaailma tai niin kuin emotionaalinen maailma tai mikään muukaan, niin se ei ole niin kuin kasassa niin sillä tavalla kuin jollain toisella saattaa olla. Jos katsotaan ajas vähän taaksepäin, että jos Opium Warlordsin katsotaan aloittaneen 2004, niin tänä vuonna juhlittaisiin 20-vuotiaita, että millaisia ajatuksia se herättää? No piti itse asiassa, meillä vähän niin kuin venähti tämä niin paljon, että piti itse asiassa tulla jo seuraava levy, niin että se olisi ehtinyt tähän 20-vuotishommaan, mutta eipä se nyt sitten ehtinyt, ja sitten mä olin vähän, mä enkä tiennyt oikein, että perkele, että mitä me nyt tehdään, mutta sitten me ollaan itse asiassa varmaan niin kuin kaksi levyä myöhässä, koska tämä kesti 4 vuotta tehdä toi Strength, että siinä olisi niin kuin pitänyt tulla jo niin kuin 2 levyä, mutta se ei nyt sitten tapahtunut, mutta joo, 2004 mä oon niin kuin kirjoittanut ton Opium Warlords nimen paperiin ja alkanut rakentaa sitä, ja siinä oli itse asiassa ehti olla 2 siinä niin kuin välissä niin kuin 2 kokoonpanoakin, jotka ei kylläkään koskaan soittaneet mitään, mutta mä olin niin kuin rakentanut sitä hommaa, ja sitten 2009 sit vasta päästiin niin kuin tosi toimiin, mutta eipä siinä nyt ollut kuin 5 vuoden käppi, mutta et siinä oli niin kuin muita vähän muunlaisia niin kuin suunnitelmia alkuun, mutta sieltä se on niin kuin jostain juontanut, ja nyt ei sit sitä 20-vuotislevyä ei ilmestynyt, mutta tämä Strength olkoon sellainen, mutta seuraava levy on sitten se, mikä olisi pitänyt tulla sitten siihen 20-vuotiaisiin. Sitten jää välistyksi pois, että siinä kävi vähän, tämä tosiaan venähti niin paljon pidemmäksi kuin mä olin suunnitellut. Pitää saada nyt, niin kuin jatkossa pitää saada toi, niin kuin, miksi sitä sanoisi, tämmöinen niin kuin rytmi tuohon julkaisutoimintaan niin hiukan tiiviimmäksi. Muuten tässä ei, mä en ehdi niin kuin tämän elämäni aikana näitä kaikkia saada valmiiksi. Että vaikka ei oikein koe mitään sellaista ikäkriisiä, mutta se, että 80-vuotiaana voi olla vähän vaikea sitten vääntää enää. Tai mistä sitä tietää, vaikka vääntäisikin. Mitkä on sellaisia ekoja asioita, mitkä tulee mieleen, kun muistelee niitä ekoja vuosia? Se ekan levyn tekeminen, niin se oli kyllä sellaista tuskaa, että sitä ei, siinä oli monia asioita, mitkä johti siihen, ja se oli aivan hirvittävää. Että sitten sen masterointi, muistan sen aina, että tämä oli Helsingissä, tai täällä Helsingissä, niin masteroitiin se, ja sitten oli, mun piti vielä juosta tuolta jostain, mä en muista mikä sen alueen nimi on, tuolta aika kaukaa, tuossa keskustaa, mutta aika kaukana siellä, että semmoista hienompaa aluetta, ja juosta bussiin, että mä edin sinne bussiin, koska seuraavana päivänä alkoi Spiritus Mortisi kiertua, että se oli ihan järkyttävää, vittu, mä olin niin poikki. Ja kun mä ehdin kuunnella sitä himassa ja sitten laittaa jotain, joo, mä ehdin hiukan ja sitten alkoi se kiertoa. Mutta kuitenkin niin se vuosi oli aivan ihan kauhea. Ja sitten se seuraava vuosi oli, tai seuraavat 2 levyä niin kuin äänitettiin sitten samoissa sessioissa. Ja se oli vähän miellyttävämpää.
Mutta siinäkin oli, siis yleisesti ottaen voin sanoa, että nämä Opium Warrotsin levyt on ollut niin kuin teknisesti vaikeimpia, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja olen tehnyt aika monta muutakin levyä. Et se, ja se kuulostaa ehkä siltä, että se on niin kuin tällaista huonosti äänitettyä ja huonosti soitettua ja ihan mitä sattuu, mutta jokainen niistä asioista, mitä sieltä löytyy, niin se on niin kuin tarkoituksellinen. Ja siellä on ollut jotain niin vaikeita, tällaista niin kuin helvetin hidasta drone-juttuja, meillä ei ole lainkaan metronomia sen takia, että se on hävinnyt jossain vaiheessa, niin voitte kuvitella, miltä se tuntuu, että se niin kuin, koska se kitara iskee sieltä sen niin kuin helvetin hitaa ja sitten pitää olla samassa. Niin tollaisia kun tekee, niin sitten alkaa miettiä, että se, miksi mä teen näitä, että Droner, joo, no Dronerkin oli kyllä niin vaikea, että kyllä ne on ollut vaikeita. Tämä oli vähän niin kuin hauskempi tämä Strength, mutta kyllä tässäkin sitten alkoi olla tietyissä jutuissa sellaista, että välillä niin kuin, kun oli niin kuin sessio ohi ja sitten polkupyörällä poljin toiseen kaupungin osaan tuolla Lohjalla ja missä asuin ja istui vähän aikaa siellä niin kuin Lohjärven rannalla, mä ajattelin, että ei jumalauta, että miksi tällaista tekee enää. Niin kuin. No, nyt ollaan voiton puolella. Se on tästä eteenpäin. Nyt niin kuin, täytyy vähän yrittää helpottaa tätä tuotantoprosessia ja muistaa käyttää niitä klikkejäkin siellä. Mutta kyllä tässäkin oli omat haasteensa kyllä. Et erittäin vaikeita ollut. Haastavia, vaikeita, välillä aika vittumaisia. Joo. Siis joo, haastavinta mitä olen tehnyt. Joo, me ollaan puhuttu tuosta niinku pitkästä prosessista, mikä tässä Strength-albumilla on ollut, niin mitkä sä koet, että on sulla niinku henkilökohtaisesti merkityksellisiä biisejä? No kaikki. Mä tiedän, että kaikki aina, joku Katri Helenäkin sanoi, että kaikki oli merkityksellisiä, mutta se no tietysti Feel the Strength on sillä tavalla merkityksellinen tai merkityksellisin, että se on niin kuin kaikista vanhin ja sitä on yritetty jo Opiumin ekaan levyllä ja silloin se ei onnistunut. Ja mä tiesin kyllä, millainen se piti olla, mutta silloin meillä ei ollut keinoja tehdä sitä ja siksi siitä tuli vaan se fragmentti. Ja nyt me pystyttiin tälle levylle nyt vihdoinkin toteuttaa se just niin kuin se piti olla. Et se olisi voinut olla vielä enemmän sellaista niin kuin pillurallitekno, mutta kun ei me nyt sitten tunnettu loppujen lopuksi sitä tyylilajia niin hyvin, että sitten alettiin miettiä, että millaista se nyt sitten on, niin siinä vaan niin kuin oma asiantuntemus ei riittänyt siihen, että olisi pitänyt varmaan joku Jannu käydä hakemaan tuolta Lohjan keskustasta, joka pyörii siellä. Tosin nekään enää kuuntele sitä teknoa, ne kuuntelee jotain ja mä en tiedä mitä ne kuuntelee, mutta silloin mun nuoruudessa niin ne kaikki tyypit, jotka veti mua turpaan, niin ne kuunteli tällaista niin kuin kaupallista niin kuin paskateknoa ja et sillä tavalla se Feel the Strength, mutta kyllä siellä on, tällä levyllähän ei ole sellaisia biisejä, jotka kertoisi jostain mun tunnetiloista niin kuin yhtään mitään, että tämä on niin kuin sillä tavalla aika kylmä, eikä Opiumin biiseissä kauhean usein muutenkaan käsitellä mitään niin kuin sellaisia, että et tavallaan niin kuin joku Reverend-bisarinen Anywhere Out of This World, niin jos sä kysyisit niin kuin sieltä, niin mä pystyisin sanoa sen, että se on niin kuin tärkeä, mutta Opiumin biisit on hiukan niin kuin etäämmällä siinä mielessä, mutta toisaalta ne on sitten lähempänä, mutta se kyllä siinä on niin kuin se, että siellä on, mä tiedän ihan tarkkaan, että pystyn kuvittelemaan, että mitä biisejä ihmiset haluaa skipata tuolta levyltä, niin nekin on mulle tärkeitä, että en mä oikein pysty muuta sanoa. Ei siinä ole, jos siinä olisi joku semmoinen biisi, joka ei ole tärkeä, niin se ei olisi siinä sitten. Että kyllä niillä kaikilla on niin kuin merkitys siinä, vaikka ymmärrän sen, että ne ei kaikki avaudu ihan samalla tavalla. Sä puhuit tuossa noista niin kuin vaikeista levyistä ja sitten myöskin noista niin kuin tulevista projekteista tai sivusit niitä, niin miten sä niin kuin näet ton Opium Warlordsin kehityksen niin kuin tähän mennessä, millaisia suuntia se tulee ottaa tulevaisuudessa? No niin, no mä tiedän,
tiedän, niin kun tiedän tarkalleen, mitä ne tietyt suunnat tulee olemaan. Toki mä pidän siellä niin kuin mahdollisuuden ja pidän semmoisen veto-oikeuden itselleni siihen, että joku saattaakin niin kuin vaihtaa paikkaa tai näin, mutta mä niin kuin tiedän järjestyksessä ne tulevat levyt, nimet, kannet, biisilistat. Ne on niin kuin ehtinyt tässä kehittyä näiden vuosien varrella. Että siellä tulee kaikilla näköisiä. Mä yritän niin kuin tasapainottaa ja tehdä semmoisia yllätyksiä, että sieltä tulee esimerkiksi täysin akustinen levy, sitten tulee hyvin niin kuin metallipainotteisia, sitten tulee ihan niin kuin tosi minimalistisia. Sen voi sanoa, että nyt 2025 kun alkaa, niin siitä eteenpäin niin kun mä heitä helvettiin kaikki niin sanotut ylimääräiset, ei nekään ylimääräisiä, mutta niin kuin tavallaan ylimääräiset hommat, että sitten se niin kuin keskittyy siihen Opium Warlords-toimintaan. Läjän kanssa tehdään vielä muutama levy, mutta kyllä mä niin kuin alan niin kuin nyt pyrkii siihen, että on yksi ainoa asia, mitä tekee, ja sitten se riittää. Et ehkä sitten saadaan siihen niin kuin julkaisutahtiinkin vähän nopeutta, toivottavasti. Mutta kaiken näköisiä juttuja sieltä tulee. Siis mä pystyisin sulle ne luetella, mutta mun mielestä silloin mä teen niinku karhunpalveluksen, koska se on niinku hauskempaa kuin levy ilmestyy ja sitten ihmiset, että vittu, tää on ihan hirveä. Tykkään siitä, että sieltä, ja sit tuleekin joku tosi kiva taas. Et siinä on niinku se pientä semmoista niinku rääkkäämistäkin. Tai ainakin pyrkimystä siihen, että niin kuin tavallaan, että joku odottaa jotain, niin sitten tehdään jotain aivan muuta. Pills and thrills, hope ecstasy that kills it.